Moi ja tervetuloa uuden Food Draft Glory-jakson pariin. Tänään me tehdään taas twistillä ja mä tein viimeksi vanhimman Food Draftin, niin olisi vaan oikein, että mä tein nyt sitten niin kuin nuorimman Food Draftin. Eli tänään valitaan aina se pelaaja, joka on siis nuorin hyvin simppeliä. Ja jos sulla on jotain uusia twistejä mielessä, niin kommentoi vaan tonne alas ja mä sitten valkaan niin kuin ensi twistillisen draftin niin kuin jonkun sieltä. Ja jos sä oot ikinä palannut Food Draftia, jätä tälle videolle tykkäys. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, tilaappa se kanava tosta alta tosta. Tänne tulee usein Food Draftia, Tots-pakettia, navauksia, kaiken näköistä tällaista FIFA-kamaa. Ei siinä. Mennään tästä 300 pointsia. Legendat on edelleen samat kuin oli viime draftissa, joten niissä ei ole sen kummallisempaa. Mutta format tulee tässä 352, 433 Attack, 4321 ja 4312. Kolme tosi hyvää formationia. Ainakin meitsi diikkaa niistä. Tällä mä mennyt aika paljon viime kautta, joten tätä mä pyrin nyt välttämään ainakin niin kuin tässä draftissa vielä. Sitten se on kahden vaiheella. Otetaan 4312. Kun mulla on viimeisessä Barisen draftissa ollut niinku Ronaldo ja Messi, ja mä en halua niitä nyt, ainakaan väkisin koittaa. Tää on nyt muutenkin twist, joten sillä on niin väliä. Itseasiassa otetaan tää 4-3-3 attack. Mä en usko, että hän tulee kuitenkaan Rolea tai Messiä, koska on aika pieni todennäköisyys, että kumpikaan niistä olisi niinku nuorin pelaaja. Anyway, tästä lähtee. Ja Ronaldo tulee kyllä kapteeniksi. Tässä on Pastore, Hazard, ja ainakin Hazard on nuorempi kuin Ronaldo. Ja toi, eli 85, 88, 82, 89, ja sitten 91. Elikkä tää Belgian paikka on näistä nuorin 90 rated Eden Hazard. Ei oo mikään paras Edenin kortti, tää on vissiin, tää on tää eka informi vasta. Mutta on tää silti hyvä, että 91 pace ja 93 dribbling on kovia statseja. Eikä toi shooting ja passika missä nimessä mitään huonoja ole. Et kyllä mä tän niinku ihan mielellään tänne vasempaan laitaan otan. Sitten strikeria, Balotellia, Perottia, Correa ja näin edespäin. Tsekataan kuka on nuorin, elikkä 90. 95, okei, Correa on ihan selkeästi nuorin, siis vaan pari vuotta mua vanhempi. Lupaava kaveri, ainakin näin mä veikkaisin, että tosta voi vielä tulla jotain. RVX sitten Felipe Anderson ja Sadio Mane, Orellana ja Iparpo myöskin. Vanhaa kunnon FIFA-legendaa. Ja toi, täältä nuorin on Felipe Anderson, kyllä. Pelannut nyt hyvän kauden kaiketi Lazios, ainakin sai upgrade ja näin. Ja Anderson on nopea, se on siinä toi niinku paras statsi oikeastaan. Joo, tähän mennessä meillä on niinku tää Laliikaa, Valioliikaa ja Calcioa, että mitään kemilinkkejä ei ole vielä toistaiseksi. Kuka sitten tulee ekana CM:nä? Bonaventura ainakin. Nainggolan olisi kova, mutta se ei taida näistä nuorin olla kuitenkaan. Kante. Joo, Kante on nuorin, okei. Mä en edes ollut varma, kuka näistä sulla on nuori, mutta no, Kante on nyt ainakin tietään. Ja se linkkaa myöskin Hazardiin. Elikkä silleen ihan kiva pieni linkki, niinku vihdoin ja viimein. Saadaan vähän kemia ylöspäin. Tähän joko Laliikaa tai Calcioa taisi kova. Toti Kroos tulee. Itse asiassa se tai Witsel taitaa olla näistä nuorin. Eikö se näin oo? Kumpi on nuorempi? Witsel on 89. Kroos on 90. Hyvä. Joo. Me saadaan Toti Kroos siis tästä näin. Äärettömän hyvä pelaaja. Ennen kaikkea siihen longshotit ja syöttäminen. Ne kaksi statsia on niinku aivan unelmaa. Tähän ei ole mikään nopea, mutta en mä tiedä, onko se niin iso juttu keskikentälle. Kun ei niinku CM tarvi pacea niin älyttömästi. Ei sitten niinku haittaa ole missään nimessä, mutta se ei ole mikään niinku ehkä kaikkein tärkein statsi. Borja Valero, Kairni, miten tää lausta, en mä tiedä. Draxler, Sigurdsson tai Baneika. Toi, veikkaisin, että toi Fulhamin kaveri on nuori, mutta tsekataan nyt kuitenkin. Kun niin Draxler totta kai, miksi me sitä tullaan ajatelleeksi? Se on nuorempi jo, eli 93 vuonna syntynyt. Se on aika kiva pelaaja, se on aika pitkä niinku 6'2", 5'er weak footi, löytyy skillit ja muutenkin longshotit aivan huikeita, samoin kuin Kroosillakin. Ja tää myöskin linkkaa Kroosiin. Nyt saadaan kemiä vähän ylöspäin vaihtamalla näitä ja sitten vielä kantteja näin ikään. Meillä on nyt 4-3 kemi, mutta me ei ole tietenkään valittu joka pelipaikalle pelaajat, se ei ole niinku silleen vielä mitenkä tärkeetä. Mario Rui, Jethro Williams, Grimaldo ja näin edespäin. Grimaldo on nuorin, 95. Selvä homma, ei linkkaa ainakaan toistaiseksi vielä mitenkään tähän jengiin. Ja sitten eka toppari tulee tässä näin. Bender, Kodin, Umtiti. Oiskohan Umtiti näistä nuori vai 93? Joo, kyllä. Umtiti on Laliikaa ja Ranskaa, et silleen niinku pari hyvää linkkiä. Et meillähän on tossa Laliikaa jo aiemmin Correa ja Kroos, ja tää linkkaa myöskin Kanteen. Et niinku Kemin puolesta kyllä ihan jees toppari. Itse pelissä ei mikään ihan paras ehkä, et se on toi Haihai. Ja mä en vaan yleisesti tykkää Haihai topparista, niinku tiedätte. Ne on mun mielestä liikaa niinku ympäri kenttää. Se ei vaan toimi. Se ei vaan yleisesti toimi. Mut joka tapauksessa otetaan sitten tätä oikeita topparia tähän kaveriksi. Tähän joku tyyli Varane olisi kova, se on myöskin nuori kaveri, mutta Varane ei tuu edes valinnaksi. No sit on Kodinia, mutta se ei kyllä näistä missään nimessä on nuori. Et Kodin on 86, 87, 91. Ja Matip voittaa tällä kertaa niin kuin tämän valinnan.
linkkaa myöskin kanteet. Jos saataisiin tuohon Draxeritilla joku Laliga CM, niin silleen Umtiti oikea toppari, Matip vasen toppari, ehkä Valioliiga LB ja tälleen. Saataisiin sitä kemiä vähän ylemmäs, olisi kyllä kova. RPksi sitten tänne tulee Dani Alvesin, Toty, Chapaletta, Listainer, Klein. Taitaa olla Klein nuori vai onko mä väärässä? 91, joo kyllä. Kyllä. Ei kun niissä se saa Matipii vihreän linkin, okei. Ehkä mä pidän Matipin täällä oikealla puolella, kun kuitenkin Umtitikin saa linkin kanteen. Joo, se voisi olla kyllä kova. Vieläkö tulisi joku tyyli ranskalainen kautta sitten Valioliiga LP? Jompikumpi olisi kyllä kiva. Horn, Adler, Cesar, Mirante tai Subasic. Olisikohan Subasic nyt näistä nuoriin? Hornkin on 93, ja mä tiedän, että se on niin nuori. Joo, Subasic olisi aika vanha, okei. Okay. Mä luulen, että se on nuorempi, mutta fine. Eli otetaan täältä toi Timo Horn. Ihan solidit statsit, mutta ei oikein linkkejä löydy tästä jengistä. Silleen niin kuin siinä mielessä on huono valinta. Nyt on avaus valittu. Chemistry on vaan 60, että siinä on vielä paljon parannettavaa. Rating 84. Hyviä pelaajia muun muassa Kante ja Kroos ja sekä Hazardia, mutta ei tämä nyt mikään spessudrafti ole missään nimessä. Mut joo, sitten niin vaihtomaalivahtia. Tänne tulee Muslera, Lopes, Rulli, Asenio tai Schmeichel. Oispa joko Rulli tai Asenio tai Schmeichel näistä nuori, niin kuin taitaa ollakin. Mutta kysymys kuuluu kuka? Ja vastaus on Rulli, 92 vuonna syntynyt. Ihan hyvä veska silleen, korkeat refleksit ja diving, mutta sit taas handling on aika heikko loppujen lopuksi. Mut linkka ainakin tuohon Umtitiin tuo kemistriä plus tuo kemia kuudella ylöspäin. Junika, olisiko, se ei taida olla näistä nuori, mutta se olisi kova muuta meinaa valioliikailuja, mitä me tarvittais. Elikkä Junika on 85. Joo, täältä löytyy 91 vaan syntynyt Bakuna, joka pelaa Championshipissa Aston Villan paidassa. Aika surkeet statsit, että niinku silleen, en varmaan tee mitään. Mitään oikeastaan. Ja toinen vaihtopuolustaja on tässä. Ja nyt on aika surkeita valintoja, että ei sille oikein olisi mitään väliä. Täältä löytyy Tonio. 294, tää on kesäkuussa ja tää oli helmikuussa. Elikkä otetaan täältä tätä karsia. Tää on tuolta Liga Nosista, eli Portugalin liigasta, ei minkäänlaisia linkkejä. Myöskin Venezuela maana on erittäin käyttökelvoton, niin jos puhutaan puhtaasti chemistrystä. Että tolle ei tee kyllä yhtään mitään. No mitä tulee tänne? Arjen Robben ja Paulo Dybala. Taitaa olla nuorin kaveri, mutta varmistetaan vielä. Pogba ja Dybala. Tiukka skapa, mutta Pogba on nuorempi. Se on meinaan syntynyt maaliskuussa, kun taas Dybala marraskuussa, okei. Okay. Elikkä valitaan täältä tää 91, ihan sairas Pogba, siis tää on ihan hullu pelaaja oikeesti itse pelissä. Ja toi vihreä linkki myöskin Kanteen, mut miten mä lähden näitä linkkaileen? Mä haluan Pogban avaukseen ehdottomasti. Mä vaan mietin, että jos mä laittaisin Kroosin tänne, sitten Korean kemi tippuu. Mut sit jos Pogba käy, miksi se nostaa kahdella? On tää tälleenkin jo parempi, nyt on 6-7. Toi vähentää, mut sitten nyt on taas 6-7, okei, se on parempi tolleen toisinpäin. Kai tää on nyt tälleen paras variaatio tällä hetkellä, mitä mä saan aikaiseksi. En mä ainakaan keksi niinku heti parempaa. Et Pogba on tos käminä, Kante ja Kroos keskikentällä. Okei, näillä on niinku Kroosillakin 4 kemiä, Korealla ja Felipe Andersonilla myöskin, mutta kuitenkin nyt saan ainakin sen Pogban avaukseen, mikä on tärkeää, että se voi tyyliin voittaa meille pelejä. Mut joo, sit vaan uutta valintaa uunista ulos. Tänne tulee Bayer, Baena, Ben Hatira, Vanaken tai De Guzman. Ei taaskaan oikein sille hyödyllisiä. Ja näistä toi nuorin on tää Vanaken. Belgian liigasta 5-6 pace. Joo, saa pysyä penkillä ihan rauhassa. En usko, että tuun koskaan ottaan kentälle. Mites sitten Salah, Fekir tai Mkhitaryan? 92, 93, 94, okei. Täältä vielä Philip Voiton. Tää on aika turha. Oikeastaan täysin turha, että niinku ei taaskaan mitään hyödyllistä. Mites sitten täältä? Edison, Cavani, Sabitzer, Sakho, Pjanic. Okei, tsekataan vaan iät. Ja täältähän nuorin on tää 95 kaveri Karsdorp. Hollannin liikaa. Nyt tulee kyllä niinku, on tullut useampi valinta putkeen aika surkeita, vaikka itse onkin, että niinku Belgian liikaa toi Philip ja tai niinku Belgian liikakaveri Vanaken, sitten toi Philip ja nyt Karsdorp. Millekään ei ole mitään käyttöä oikein tässä draftissa, että en näe, että niinku saisin linkattua, tai en halua ainakaan lähteä linkkaamaan. Olisiko täältä sitten nuorin kutiin, niin varmistetaan vielä. Eli 92, kyllä vain. Eli 187 Inform Coutinho. Ihan jees statsit, mutta ei kyllä millään me avaukseen ohi ton Hazardin
se saa tuolla oikeassa laidassa vissiin sama kemin kuin Felipe Anderson. Se nostaa kolmella, niin se nostaa Kleinin kemia, joo. No, pidetään tolleen ennemmin kuitenkin. Jos saatais vielä yksi valioliiga CM, saatais ehkä Kroos pois. Tai siis niinku mielellä mä peluttaisin Kroosia, sen kemi vaan on niin heikko. Okei, tänne tulee sitten Vidal, Montoya 91, ja Montoya on myöskin nuorin. Ja toi Montoyan saisin RP:ksi ja Felipe Andersonin takaisin, mutta ei se nosta kemiä kaiketi. Tsekataan vielä, elikkä nyt on 70, ja jos mä otan Montoya ja Felipe, niin se on 6. Joo, pidetään vaan silleen, kun se oli alunperinkin. Elikkä Montoya vaan tonne siis Klein tonne takaisin. Ja kolmanneksi viimeinen valinta lähtee tästä. Tähän tulee joku hyvä pelaaja, Felipe Luis, Messi, Vertonghen, Bale. Onks Bale näistä nuorin vai mitäs? 85, 87, 89, joo kyllä vain. Saadaan Gareth Bale, ja se menee oikeastaan tuon oikeeseen laitaan. Nyt se boostaa Kroosin kemiäkin, elikkä, ja saa myöskin itse paremman kemiä kuin Coutinho. Tämä oli nyt tärkeä, Bale oli erittäin tärkeä sekä nostamaan kemiä tekemään tästä, ja se nostaa Koreankin kemiä. Eli nyt nouseeko tämä tyyli jollain suunnilleen 10, ei tasan 10, mutta niinku, mitä veikkaatte, kun mä laitan Balein tuohon Coutinhon tilalle, paljonko kemi nousee? Mä itse veikkaan, että se nousee 11. En mä tiedä. Veikatkaa tuonne kommentteihin. Nyt mä kuitenkin spoilaan sen. Elikkä sehän nousee 9, okei. Mä olin oikeesti lähes sanoa 9, mutta sanoin sitten 11. Jotenkin musta vaan tuntuu, että se olisi nostanut vielä. Mutta okei, siis plus 9 kemistriä. Ja Bale on mun mielestä parempi laituri kuin Coutinho, joten niinku loistava valinta tohon. Ja toistaiseksi mikä valinta tulee sitten tässä. Tänne tulee Moreno, Donati, Pjaka, Kishna tai Sakho. Ei siis mitään hyvää, 92, 95, täällä on tammikuu ja sitten toukokuu, eli Pjaka valitaan täältä. Juventuksen kaveri, ei minkäänlaista käyttöä, ja vielä viimeisen kerran Rakitski, Martinez, Jefferson, Silva tai Andre Ayew. Joo, 89, 86, 88, 94 ja 89, eli Bernardo Silva on noin nuori, ja se on nyt hyvä kausi Monakossa alla, siitä voi tulla kyllä vaikka mitä, ja toi, eiköhän tässä ole se avaus, saaks me vielä nostettua jotenkin? Mites jos mä laitan Coutinhon LB:ksi? Se nostaa yhdellä, ei se ei ole vörttiä. Se ei ole vörttiä sen takia laittaa. Entä sitten Montoya? Montoya pitää samana, ehkä ennemmin Grimaldo kuitenkin. Itse asiassa saaks mä nostettua, jos mä vaihdan niinku tota näitä ja sitten näitä ja laitan Montoyan RP:ksi? Se muuten nostaa vielä. Se nostaa 90. Joku varmaan huusi taas sillä, että tee se vaihto, mutta mä en tehnyt aiemmin. Mutta tein sen ennen kuin lähdettiin peleihin, se on kaikkein olennaisinta. Eli nyt meillä on chemistry 90, rating 84. Vielä kun olisi parempi strikeri kuin toi Correa, olisi kyllä kova meina. Se ei ole mikään älytön. Plus vaihtopenkki on erittäin köyhä. Mutta joo, nyt on tiimi kasassa. Täällä on paljon hyviä nuoria pelaajia, kuten Hazardia ja Pogba ja näin edespäin. Ja vähän sen sitten, että minkä mielii nuoreksi ja minkä ei. Mutta valitaan manageri vielä tästä näin ja katsotaan kuka boostaa eniten. Elikkä tää tulee Almiron ja näin edespäin. Tää boostaa 2:lla. Tää boostaa, ei boostaa ollenkaan. Sama ei ollenkaan. Tää boostaa taas 2:lla. Ja tää boostaa 0:lla. Elikkä täältä näin joko tää Bulut. Mutta otetaan ennemmin tää Almiron ihan sen takia, että tää on kuitenkin Reo manageri ja hopee. Joten fine. Näyttää vaan hienommalta. Ja siinäpä on tää sitten 176 squad rating. Se ei ole mikään korkea, mutta se näissä twistillisissä drafteissa ei ole kyllä pointtikaan. Ei siinä. Tosissaan vaihtopenkki on kyllä heikko. Että siellä on niinku Coutinhoa, Draxleria, Felipe Andersonia. Ei yhtään kunnon strikeria. Ja meillä on niinku avauksessa Correa. Et ehkä mä tein sille, että heitän niinku puolekataulaan viimeistään Balein kärkeä. Ja sit otan niinku Coutinho laitaan tai jotain. En tiedä. Ei siinä. Tiimi näyttää ihan okta, mutta ei mitenkään spessulta. Lähetään kattoon, että miten niissä peleissä sitten käy. Ja päivänäkään vastustajahan tuli tässä 4-3-2-1 formalla. Kärjessä oli Ronaldo, Messi sekä Griezmannia. Sitten oli Pogba, sama Pogba kuin meilläkin, toi on ihan huikea kortti. Toni Kroos ja Iniesta, Xavia, Campbell, Ramos, Danilo sekä Oblak. 90 rating, 100 chemistry, eli 190 full drafti vastassa. Kova tiimi, valioliikaa sekä laliikaa hybridinä. Me tehdään kuitenkin tästä kulmasta heti maali. Että sieltä Felipe Anderson kuljettelee, löytää sitten Kanten siitä, niin Kante löytää Matip löytää Hazardin, ja siitä sitten pallo päätyy Pogballe, ja Pogba varma viimeistely, pallo on maalissa, tilanne 1-0. Sitten Felipe Anderson jälleen kerran peisillään sieltä vaan painaa väkisin laitaa läpi. Hyvä keskitys Baleille, ja Baleilla on helppo työ pistää vaan vähän päätänsä väliin, ja pallo on jälleen kerran maalissa.
Mutta toi pääsi vielä kaventamaan tähän puoleen loppuun kahteen yhteen Messillä. Messi oli vaan liian nopea, en saanut kiinni, viimeisteli hyvin ja tilanne on 2-1. Mutta Paul Pogba mies tää peli ei ollut vielä tässä, vaan Pogba hakee toisen maalin siitä 3-1. Ja vielä 4-1 maalikin tulee ennen puoleaikataukoa. Elikkä Bale sieltä löytää vielä kerran Pogban ja bang, siinä on sitten Paul Pogban hattutemppu. Niin kuin mä sanoin, aivan huikea pelaaja. Tässä on nopea puoleaikatilastot vielä. Selkeitä hallintaa, mulla oli pallonhallinta enemmän vetoja, myöskin johdin selkeästi. Ja viimeinen maali tulee tässä, 5-1 Eden Hazardin. Hyvä viimeistely, kovaa vasempaan ylänurkaan, pahoittelee vaan sitä, että veti niin kuin noinkin hyvä vedon. Ja tolle sitten riittääkin tässä vaiheessa, eli se luovuttaa. 5-1 tilanteessa, helppo voitto ekasta pelistä, ei oikein voi valittaa. Pogba teki tossa sankin hattutempun, ja näin. Tässä on vielä nopea tilastot. Selkeitä hallintaa, tuttu story. Ja joo, ei siinä. Tässä näette vielä yksi voitto on takana ja päivän tokavastustaja saapuu sitten tässä. Jälleen 190 Food Drafti vastassa. Hyvin saman tapa, tai niin kuin hyvin paljon samoja pelaajia. Löytyy Ronaldo, Neymaria, Messiä, Daniel, eikö Daniel se Was, vai onko se etunimi Daniel? En mä tiedä. Gabi, Pogba, Valencia, Toti Pique, Codin, Marcelo sekä Inform Asenio vielä maalissa. Jälleen kerran mennään nopeasti johtoon, tai no en tiedä nopeasti, puoli tuntia vähän reilu kellossa, kun Bale pääsee läpi ja ampuu sitten voimalla ohi Asenion. Siinä tieltä tässä mentiin myöskin puoleikkataululle, että mun 1-0 johdossa. Nyt oli vähän tiukempi peli kuin viimeksi, että niin kuin molemmat sai vaan muutaman vedon, mutta mä sitten menin, tai onnistuin kuitenkin pitämään johtoni ja lisäämäänkin sitä. Nimittäin täältä Felipe Anderson kuljettelee, löytää sieltä sitten huono syöttö, mutta se saa sitten puskettua vielä tuolle Pogballe, siitä Hazardin kautta Baleille. Ja Balein tämän matsin toinen maali on sitten siinä. Ja jälleen kerran Ragequithän sieltä tulee. Elikkä kaksi Ragequithia kahdesta matsista takana, edetään välierään. Baleltäkin tässä matsissa molemmat maalit oli hyvässä iskussa. Heitin sen tässä oikeastaan heti kärkeen, kun toi Correa ei vaan ekas matsissa vakuuttanut sitten yhtään. Et siitä pelistä ei vaan oikein tullut mitään ennen kuin mä pistin sen Balein nimenomaan sinne kärkeen. Mut joo, välierävastustaja saapuukin sitten tässä 4-3-3-3, toisella variaatiolla siis anteeksi. Ja taas kerran, siellä on toi Ronaldo, Messi sekä Pogba, hyvin usein käytetyt pelaajat. Sitten on myöskin Ben Yedder ja, onks toi nyt San Jose, en mä varma, mut kuitenkin Kante, Van Aanholt, Lovren, Laporte, Marcelo sekä Mandanda. Ihan jees tiimi kaiken kaikkiaan. Tää oli tiukka matsi. Ronaldo pujotteli sieltä mun puolustuksen läpi ja viimeistelee sitten varmaan low driven shotilla ja dabit päälle kuinkas muutenkaan. Paul Pogba sitten tekee meidän maalin, eli Anderson hittää keskitystä, Pogba ei sitä vielä voita, mutta siis vaan väkisin ottaa niinku voimallaan pallon pois ja sitten viskoo sen pallon siitä Mandandan ohi. Ja joo, vielä onnistun päästämään puoleen loppuun 2-1 maali, sieltä San Jose heittää syöttöä ja Ben Yedderillä on helppo työ nakata se pallo sitten siitä tyhjiin. Ja siinä tilanteessa mentiin myöskin puoleaikataululle, toi hallitsi aavistuksen eka puoleaikaa. Et mulla oli pallonhallinta, mutta tuolla oli enemmän vetoja. Kuitenkin tiukka matsi yhtä kaikki ja pääsenkin tasoittamaan tästä. Elikkä Anderson löytää Balein, Bale löytää vähän liikaakin tilaa ja viimeistelee hyvin. Ei oikein muuta voi sanoa, mutta vaan hetkeä myöhemmin. Niin toi multa ehkä vähän tyhmä takli Matipilla, et mun ei olisi pitänyt mennä boksin sisään niinku tolle iholle, ja sit tulee pilkkoja, kuten arvata saattaa, voi heittää keskelle sen pallon ja mä syöksyn sitten ohi siitä. Täpit päälle kolmatta kertaa ja siihen päättyy peli 3-2 häviöön, eli tiputaan välierässä. Silleen harmi totta kai, mutta meillä oli twistillinen drafti, joten silleen niin kuin mikä tahansa tulos silleen käy jotenkuta ainakin. Meidän tiimi oli ihan ok, ei mikään älytön, mutta kuitenkin ok. Tässä näette vielä tilastot, että kyllähän toi täysin ansaitsi voitto, sai paljon niin kuin vetoja maaleja kohti, että joo, GG. Pelit siis päättyi 5-1 ja 2-0, ne oli luovutusvoittoja molemmat, ja sitten tiukka 2-3 häviö. Ei siinä, mä otan häviön vastaan, koska se oli kuitenkin niinku ansaittu häviö. Lähetään avaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli jos sellainen Fooddraft sitten tällä kertaa. Pari sanaa tiimistä vielä ennen päkkejä. Niin no Correa ensinnäkin, se ei päässyt oikein, se oli ekas pelissä kentällä vielä sen tyyli ekan puolella, mutta se ei saanut siinä mitään aikaiseksi, joten otin se sitten pois. Ja tokas pelissä ei sitten pelannutkaan ollenkaan. Bale oli yksi avaintekijöistä, teki muutamat maalit, mutta ennen kaikkea tätä Pogbaa pitää hehkuttaa. Totta kai se ei ole mikään yllätys, että tämä on hyvä kortti. Kaikista on sitten vähintään 80, se on kuitenkin Pogba kyseessä, jot löytyy skillit, weak foot ja kaikkea muutakin niin kuin herkkua. Mutta toi, joo, siis tää oli ihan huikea pelaaja. Toti Kroos oli vähän näkymätön tänään, mutta ei voi mitään. Kante hoiti oman hommansa. Ja Hazard sit taas, se teki ekas pelissä yhden maalin, mutta sekä ei ollut silleen läheskään niin näkyvä kuin mitä vaikka
vaikka Felipe Anderssonkin. Felipe Anderssonkin on niin kuin paljon mennessä maalissa mukana kuin Eden. En sitten tiedä mistä johtuu. Puolustus Klein, Matip, Umtiti ja Montoya oli niin kuin maksimissaan keskinkertainen. Et se ei oikein vakuuttanut mua kauheasti juuri kukaan näistä. Klein oli varmaan paras pelaaja puolustuksesta. Ja toi rulli maalissa ei oikein napannut sille. En mä nyt syytä sitä häviöstä tai mitään. Ei siihen kaatunut pelit, mutta niin kuin ei se oikein mitään torjunutkaan. Mutta hei, tästä tulee vielä meidän palkinnot ja sieltähän tulee Jumbo Premium Codepack sekä Premium Codepack, eli 15,5 tonnin hyvin peruspalkinto. Ja meillä on täällä valmiina tää Team of the Week Player Pack, mutta sitä me ei avata tietenkään tänään. Mutta mä tyhjennän nopea transferista, että noin muutamat myydyt, että sit siellä on tilaa, jos on paljon duplicateja, vaikka vähän epäilenkin. Ja nyt päästäis avaamaan ekana toi Premium Codepack. Jos tänään tulisi totso, olisi kyllä tosi siistiä, vaikka en kyllä usko, niin pienet paketit kuitenkin kyseessä. Ja täältä tulee, ei tuu edes re-pelaaja, onpa se hyvä alku. Täältä tulee Monacon toppari, Jemerson. Sillä saattaa olla jotain arvoa, kun siellä on nyt toi se Mbappen SBC, niin katsotaan. Ei oo hintaa, okei. Mä en edes nyt muista tarkalleen ehtoja, että mitä vaadittiin. Olisiko ollut 84 reittet Monaco-tiimit tai jotain tällaista. Ja jos se oli tällainen, jos mä muistan niin oikein ton ehdon, niin ei ihmekään, ettei toimi, koska tuolla on kuitenkin niin alhainen rating. Jengi käyttää siinä just tyylin klikkiä ja tälleen, jos puhutaan toppareista. Mä discardan tästä tän headin. Tämän. Pidetään toi nyt vielä. Tsekataan nopeet, myykö se mitään? No joo, nyt lähti. Niin toi Klopp vielä tosta noin. Ja tossa on joku listannut samaa ja varmaan 2 000 useamman. Jos kipataan pari sivua, niin sit nähdään oikea hinta. Onko tää 2K? Ei sentään. Ehkä jonkun tonnin tässä, että mä heitän ton 700 start priceilla menemään. Ja sitten nämä loput äijät sitten klubiin vaan. Ja sittenhän toiseen vielä, eli 15K packiin. Siinä on sinistä kannessa. Onko itse paketissa sinistä? Se nähdään nyt, please. Ja jos kyllä sairaan siistiä päkätä tässä jälleen kerran yksi totsi. Se olisi meidän 9. Tää tulee vähintään 84 kuitenkin. LB. Se on Alexandro Juvesta. Ihan jees, huikea LB siis itse pelissä. Ja kai se vielä jotain myykin. Hinnat on aika alhaalla totsien takia totta kai, mutta kyllä siitä varmaan muutamat tonnit saa, mä olettaisin. Pari squad fitnessiä, healingia ja näin edespäin. Tsekataan nopeet, mitä tää Alexandro myy. Se myy yli 5 tonnia, joo, 6 tonnia 600 bit. Hyvä. Ihan hyvä nosto silleen kuitenkin, niin kun ei päästy kuitenkaan draftissa välierää pidemmälle, niin kyllä tää palkinto mulle kelpaa. Mä vaan vielä yhden tuolla teen bronze. Mä vaan 2 tuollaista bronssista Jumbo Premium Bronze Packia ihan sen takia, että toi mä unohdin eilen avata ja mä oon tavallaan niinku luvannut, aina kun mä vaan muistan, niin mä avaisin sellatteen. Niin kauan kun niitä vaan on, niin näiden jaksojen loppuun. Ne loppuu tässä ihan kohta. Ei mitään muuta arvokasta pelaajaa tullut. Tää tuli just jotain Seniä, McCormackia ja näin edespäin. Ne menee kaikki klubiin. Ja sitten niihin bronssipäkkeihin vielä. Mä oon kuullut jengiltä, että aika monia näistä päkännyt totseja. Mä en oo vielä sanonut, mä oon näitä tyyliin vaan joku 10 yhteensä varmaan. Eikä tullut yhtään bronssitotsia. Mut tuleeko nyt 2 päkistä? Mä vaan näin ihan coinsilla, ne ei kuitenkaan maksa kuin 1 500. Kannattaa ehdottomasti ostaa näitä teidänkin, jos vaan yhtään kiinnostaa, koska nämä on kuitenkin niin halpoja. Ja näistä saa vissiin aika usein totsia. Nämä vielä 3 päivää ja 6 tuntia. Eli kun tää video tulee, niin aika tarkalleen 3 päivää jäljellä, joo kyllä. Joo, no joo, ensimmäisestä aina katu bronssitotsi, täältä tulee LV Chile, se on toi. En mä tota pelaajana tiedä kyllä, ei pahalla. Ja joo, ei tässä kai mitään arvokasta tullut. Tsekataan tää islantilaisen kaverin hinta nopea, eihän sitä tiedä jos näin vaikka. Joo ei, nyt sen ainakin tietää, että tuolla ei oo arvoa. Elikkä ne vaan klubiin siitä nää discardilla. Ja sitten vielä toinen, se mikä tavallaan eilen unohtui, niin sen korvaamaan Let's Go EA. Anna nyt meille bronssitotsi. En oo yhtään bronssista vielä päkännyt, mä oon päkännyt 2 hopeeta ja 6 kultasta, mutta täältä ei tuu totsia nyt ainakaan vielä. No huomenna jatketaan bronssipäkeillä tai bronssipäkillä, jos mä vaan muistan. Ramon tulee täältä, mikä liiga tää on? Tää on toi Alka Superliiga, elikkä onks tää nyt Tanskan liiga? En mä oo varma, mutta itse asiassa täältä on vähän hintaa, 2 200 halvin painaa. Joo, eli mä tein tästä tyyliin niinku rahat takaisin tästä päkistä, jos tää vaan myy tyyliin 1 700. Okei, fine. Ei mikään älytön, mutta siis kelpaa silti. Joo, ja vieläpä toi 350 coinsiakin. Kyllähän mä näin mielellään otan vastaan, jos niinku ei halua jaella. Avataan vielä yksi tommonen bronssinen. Mä haluan päkätä totsin, kun tossa tuli ihan ok bronssipelaa. Please EA. Nyt bronssitots. Okei, ei tuu. Me ei saada bronssitotsia tänään. Se on strike, se on Marseille hyökkää ja se on toi. No en mä tätä pelaajana tiedä, mutta jos tää vaikka myis vähän, eihän sitä tiedä, kuitenkin niinku
Luulisin, että voisi olla jopa arvoakin, mutta ei oo. Okei. Okay. Fine. Ne bronssipäkit oli siinä ipäkätty vielä totsia, mutta jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmees tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkein Foodraftikoreaksojen soittolista ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata te molempia tsekata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta, mutta ei se mut video on, se on moro.